Seuraavaksi numero 6. Kas noin. Ja näitä sitten koko sivu täyteen. Vittu, tissas. Onko Oliverilla jotain asiaa? Mä osaan jo kaikki numerot. Me ollaan käyty tämä sama keskustelu jokaisen numeron kohdalla. Koitas nyt keskittyä. Oliver, pyydä heti anteeksi Jeminalta. Sori. Nyt on todella tärkeää, että sä annat muille työrauhan. Sovitaanko niin? Joo. Hyvä. Muuten me joudun ryhtymään toimenpiteisiin. Mitäs täällä on meneillään? Vielä sanon isejä. Sulla on vihko väärinpäin. Nää on ne samat kutoset, mitä piirrettiin aikaisemminkin. Ja sanassa opettaja on 2 teetä. Tiedän. Mä varoitin sua, Oliver. Tästä tulee nyt jälkiistuntoa. Oi jumala. Lauta.